taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin. Vastustaja tekee muurin, haka näyttää ken on suurin. Siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei hei hei, haka! Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Vaihteita vihreälle tehtaan kentällä viimeisellä. Valkonen, miten voidaan tulevaa Inter-matsia, mikä pelataan Interin kotikentällä Bolt Areenalla Helsingissä. Ollaan saatu ensimmäisen kertaa päävalmentaja Teemu Tainio tähän kotikentällä. Mitäs tuntuu olla? Okei, otetaan kaksi tatte näitä. Sulla on toinen treeni vielä. Eikä tää ei minun. Joo, Teemu. Tottunut olemaan paremmin. Mä oon tyhmä oikein. Viime ottelu joudut jättämään väliin. Ilmeisesti olet kuitenkin kuntoutunut täysin. Joo, tosiaan koulutus. Siihen asti pystyy sitä välttämään, siis teiskiä takana päivänä. Tämä taisi olla ensimmäinen kerta, kun Hakan päävalmentajana joudut seuraan ottelua kotisohvalta, tai ei tiedä ollut sohvalla, mutta ruudunvälisellä. Joo, todella kyllä. Tietenkin viime vuonna se yhden pelin katsomisen. Ei ollut häppäinen kokemus tämäkin. No ehkä ei varmaan mennä peliin kohta, mutta pakko kysyä, että oliko teillä minkälaista yhteyttä siinä osittaisessa vai oliko tämä tärkeää? No siis totta kai. Peli aikana on no ottelu on varsin kaksijakoinen, siis pitää kovin sanoa näistä. Ja toinen jakso sitten varmaan parempi. Mitä siitä ottelusta on? Otetaan mukaan. No se toinen jakso. Kaikki tekee. Ei näyty missään nimessä valmiita. Tämä on pääpeliikin treenattu. Meillä on pitkän syöntö Eliakselle ilman päälle. Tarkoitan päälle. Eliak on hyvä päällä. Lähellä oli, mutta ei ihan hyvä. Uli, Atte will put this. Mutta mitä se käytännössä tarkoittaa tulevaksi? No ei se mitään, siis tiedä. Se on peli. Vastassa jo. Eli vaikuttaa paremmalta kuin monta pelistä. No joo, muutamasta ei sitten mitään muuta kuin Inter Haka seurantaa sunnuntaina, ellei pääse paikan päälle polttareen alle, niin Ruuks Plussa näyttää tästäkin ottelu jälleen suoraan.
sinne koodeja voi ostaa Hakan verkkokaupasta, ellei sellaisia vielä. Kiitos teille ja tsemppiä. Kiitos. Vastustaja tekee muurin, Haka näyttää ken on suurin. Siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei hei hei, Haka pelaa eikä pelkää, antaa aina muille selkää.